Moi! Moi! Elikkä tää on pelkkä äänivideo. Elikkä meidät, mut ja siis Livia, nyt puhuu Lili. Ja meidät voi nähdä täällä Kalastamon kaduilla. Me tullaan saatteleen, tai Livia tulee saattaa mut mun kotiin. Ja elikkä jos haluaa ottaa fanikuvan, niin sitten voi tulla ottaa. Joo, ja Tässä nyt puhuu Livia. ja nyt me ei niinku vastata minnekään ei. Siis meillä käy ihan mikä vaan, vaikka valokuva. Sitten meillä käy vaikka voidaan olla ystäviä. Niin ja nimmari, sopii. Sopii. Mut jos sä on nimmari, kannattaa ottaa kynän ja paperin. Joo. Koittakaa nähdä. Antakaa tälle videolle like ja moikka! Moikka seuraavaksi!